Niin morjotaas kaikille katsojille, täällä on Artmus ja Beast Toys on alkanut uusi lähti, eli tämmönen Beast Chaser Event Beat Pop. Tää on Beast Star osa kolmonen tai joku, niin se näkyy tossa videon nimessä siihenkin jokin. Vaikka muistaiskaan sitä. Niin, olisiko osa tää? Tää täältä vaikka tolla. Perus. Mutta vaikka I Like Me Better biisille. Aika siistit musat tässä uudessa eventissä. Sieltä lähtee. Pop Genres biisit. Mun pitää sitten tehdä. Nopeuttaa tää eka klippi tästä näin, ja kaikki klippit jo muutenkin, ja hypeittu tai koska... No hypeittu ja lopetettu, koska... Teki alkoi syystä jätkä, koska biista oli kaikki biista, teki alkoi suojattuja käytännössä. Huh, melkein tulee tällä fokussa. I like me better when I'm with you. Extra level points, joita ajattelin massimme paussaa, että siellä tuli extra talta ja nyt tuli tosta noin tour pointsit samalla. Tour pointsit siis. Jes, sieltä. Jep, saa aika paljon rewardia. Sieltä peruskortteja kaksi, koska mulla on kaikki pop-genreiset biisit saatu B-storissa ja kaikki muutkin norm biisit. Siitä syystä tulee heitiläisissä, ne saa näitä peruskortteja verrattuna teihin muihin. Jos pelat siis B-storia. Voit kertoa kommentteja, jos pelat B-storia, niin olisi aika siistiä kuulla. Tää on siinäkin sitä, että äänet, mikä on menossa, niin yhden päivän, koska 3 tuntia, eli huomiseen, tän päivän ja huomiseen käytännössä, joo. Mikä point boosts? Noin maksaa, joo. Mulla ei ole Google Play rahaa tarpeeksi, niin ei pysty ostamaan niitä. Nyt tämmöstä tuosta on rightia vaikka. Taas jälleen tämäkin klippi tää. Nopeutta ja haikpit. On nopea haikpit, jotta ei tuu tekemään kanssa vaatimusta. Mikä kriin? Sieltä! Meikäläinen sai ekan mitallin tässä viisi vihdoin. Nyt ei kannut tällä kertaa mainostaa, että päästään nopeammassa videossa eteenpäin. Yes. Platinum! Kunnon musat. Sieltä tuli seuraava torpassa pyörin meikäläiselle. Premiumia normi, koska mulla on torpassa joka kuukausi tässä viisitoista osasta, kun mä syystä ettävä. Ostan joka kunnon osa aina kuukkortin, niin siitä syystä pystyn joka kuukausi ostaa torpassa premium viisitoista. Katsotaan, minkä revari mä saan muuta. Ylipäätään. 2 revardia siis. Tossa nopeasti vähän tosta noin. Yes. 3 deluxe-korttia ja 5 deluxe-korttia. Yes. Let's go. Mulla tulee tietysti nykyään 4-8-5 ja täältä näitä pikkusen. Miks sanon, tää video tai tää klippi on kestänyt? Mä voisin tähän vaikka tosiaankin lopettaa ja... Aika paljon rewardia saatavilla, mä tosiaankin tuun seuraavassa videossa näyttää, mitä rewardia mä oon saanut täältä, koska mä en viitti video kerrallaan vetää tänne, kun tulee muuten väliä tylsää siinä, niin... Jos tosiaankin tää oli teidän mielestä viisi video, katsoin heti, joka tykkäsi sieltä muuten. Mä kerron nyt videokin syyn, että miksi muuten tuu video pitkään aikaa. Siihen on syynä tämä kuumuus. Kesän kuumuus. Mulla on heinäkuun elossa ja nyt on... mikäs päivä tänään on? Tänään on 11. heinäkuuta. Tiistaa ja kello 13.14, kun mä kuvailisin tätä videota. Saan lopetettua siis tämän kuvaamisen. Ja...
tosiaankin heitti kai myös kommenttia, että mitä mieltä olet tästä Mainstream uudesta eventistä, joka alkoi tänään tasan yhdeltä iltapäivällä alkoi. Ja samalla tuli tuo Scoreen laskija pientä korjauspäivitystä. Ja tosiaankin ja teidän pitää sitten päivittää B-Staria sulta tästä testaamatta päivitystä, jos jotkut pelaa B-Staria siellä katsojista. Voittaa vaikka taas jälleen se B-Starin Lot of Thinkin molemmilla Android-käyttäjillä, jos käyttäjillä sinne tämän videon kuvaukseen, sieltä pääsee nappaamaan se asentaan. Jos teillä ei vielä B-Staria entuudestaan oo. Tämä on ihan siisti peli. Ite vasta löysin pleikaamassa vuonna 2021 syksyllä ja tässä oli tullut betaversio vuonna 2022, mutta mä tiedän siitä vielä mitään, niin tässä sitä ollaan. Ja tosiaankin muistakaa ihmeessä sillä, että mun kanava Arkmista 5 ja YouTubessa tässä näkyy rullus kuvakaappauksella. Siellä on 534 tai jotain sinne päin, niin tilaa ja siihen näkyy kuvakaappauksessa tilaajamääriä. Ottakaa myöskin ilmoituskello päälle, laittakaa siellä mun kanavalla tilaamisen lisäksi, koska sitten saat kaikista mun videoista, live-streameistä ja yhteispostauksista ilmoituksella, kun semmonen tulee. Ja tosiaankin jos siellä on nyt suomalaisia katsomassa sitä videota, niin arvostaa siis jokaisesti tätä videoa ja tätä mun kanavaa teidän kavereille, perheeseen, sun muille tuttuille eteenpäin, jotta saadaan tuo tilaa, jos olisi täyttä, kun tässä ollaan aika paljon. Hidasti on tässä 534 tilaajan kohdalla, joten olisi kiva saada sitä nopeampaa kasvuun, koska mulla on aika alhaalla tilaa tullut jo pitkään. Tällä olisi vuonna määrässä 500. Ja tosiaankin, jos ihmettelet, miksi jättää kasvut on niin lähtenyt katsomaan, niin sen takia, koska mä oon joutunut yhden Rolling Sky-videon poistoa, kun sain tekin rukousvaatimuksen jo viime vuoden, niin siinä 7. huhtikuuta, kun mä uppasin sen YouTubeen alkuperäisesti. Ja tosiaankin, jos siellä on ne muut kuin tilat katsomassa videota, niin arvostaisin, jos tilaisit sen mun kanavan, koska siellä on melkein 26 tonnia esimerkiksi, kun on katsonut se mun suosituimman Rolling Sky editti videon, niin olisi kiva sietää, jos jonkin verran tulisi tilaa tänne mun kanavalle, että saatais tuottilaa täyteen vihdoinkin. Ja tosiaankin, tää viime klippi oikeasti oli 8 minuuttia, joten ei voi tässä ei mitään ihmeellisesti vaan enää sanottavaa, ja tosiaankin, jos vielä piti mainita, että jos ette ole vielä ottanut niitä mun someja haltuun, niin sen pääsit tekemään tämän videon kuvauksesta, ja tuolta tämän mun kanavan tietojen osuudesta, ja suosittelen myös mun Discord-seudulla, että saadaan siinä lisää setup-kuvia sitten paremmin sitä seuraavasta, kun katsoisit vielä arvosteluvideota varten, kun siellä on vasta aikaisemman video mun kanavalla. Ja ei mulla tässä mitään ihmeisempää tosiaankin ole enää sanottavaa, ja tosiaankin tää video on tässä, joten nähdään seuraava B-Star-video tai joku vastaava video parissa, olisi asiasti. Moro!